Tervetuloa uuden videopariin. Viime viikolla jäätiin siihen, kun ReHackTropilta tuli tuo nosturi tänne autotalliin. Ja tänään olisi ajatus purkaa se tuosta paketista, katsoa minkälainen setti on ja asettaa tuohon paikalleen. Ja itse kytkentä olisi ajatus hoitaa myöhemmin, koska tuo voimavirtapistoli pitää tuohon hoitaa ensin. Ja sitten päästään vasta kytkemään ja testamaan nosturiin ja pihalta ottaa auto sitten sisällä ja kokeilla itse auto kanssa. Ja purkataan sitten tuossa myöhemmällä videolla, kun tulee autotalliin noita kalusteita, että minkälaiset setit on kyseessä ja miten ne asettuu tänne talliin. Mutta mennään itse videon pariin. Voisi vilkaista ihan ekaan, että mitä täällä on. Täällä on varmaan hyljyä. En tiedä, katsotaan. Siitä eka paketti. Tää on nyt tämmönen kevyin paketti ja tässä on tosiaan öljykanisteri jo tuolla. Tuohon nosturiin sitten tota hydraaliöljyä. Tää on nyt tämmönen 20 litran kanisteri. Semmonen tuli. Joo, ja seuraavaksi. Nää pitää täältä avata. Nyt voidaan lähteä purkaan. Joo, eli siitä on nyt avattu noin. Ja tässä on itse tää yksikkö vai mikä laite onkaan, mistä sitten ohjataan. Otetaan tää kansi pois. Noin. Ja siinä on sitten itse saksinosturi. Joo, eli paketissa on itse noi liuskat, mitkä tulee sitten tonne päätyihin. Sitten täällä on 4 tämmöstä kumitallaa. Tsekataan tätä sitten myöhemmin. Tässä on lukitus tosta alaspäin ja tosta ylöspäin ja virta päällä ja päävirtakatka siinä on tuossa. Sitten tossa on toi varsi, jolla saadaan liikutettua sitten tätä itse koko pakettia. Täällä on sitten nää kyseiset siirtorenkaat, mitkä liian onkaan, ja ne pitäisi kiinnittää tuohon. Seinän toisella puolella ja kello on 12:30 ja kauhea meteli lähti, kun toi varsi tipahti väärässä kulmassa pois tosta. Ja enkä just laittu viestiä, että onko kaikki ok. Ja kato, skidin kanssa tossa seinän toisella puolella. Mut joo, nyt se on otettu pois toi lava tosta ja kyllä siinä oli hieman kikkailemista, mutta se on pois ja asetetaan se tohon paikalleen. Joo, eli tää siirtohan nyt tällä varrella. Toi tohon ja tuolla nostetaan ja sitten rullataan tää tosta. No, pitäis ottaa 2 kättä tohon. Noin, nyt se pitäis hyvin tossa. Mut joo, siitä haetaan sitten paikalleen sitä. Ja sitä hahmotellaan siihen ja mä mittailen tosiaan tuossa keskikohtaa ja saadaan se sitten siihen paikalleen ja sen jälkeen onkin sitten valikoiden laittamista kiinni ja kytkentää. Tsekataan sitten toi, että kaikki puolin noin kytkennät hoidetaan. Ei pitäisi olla mikään kummasempi homma. Sitten näiden tasojen asennushan menee niin, että täällä on siis molemmin puolin tämmönen lukkorengas. Täältä mä otin ton lukkorenkaan irti ja täältä lähtee tää tappi sitten pois. Noin. Ja sitten tää tosiaan asennetaan tähän.
Ja Tappi tulee paikalle ja lukkorengas kiinni. Siinä on sitten ensimmäinen paikallaan ja tämähän lukittuu näin ja tästä saa sitten tota tasoa pidemmäksi. Ja tosta vapautetaan ja siitä se laskeutuu. Sitten noin kolme kans kiinni. Kaikista pitää katsoa, että tää on täällä ulompana, koska nää voi myös laittaa väärinpäin, että se on sisempänä. Mut joo, isketään noin kolme tuolta kiinni. No niin, nyt on liuskat laitettu paikolleen ja ne on siihen laitettu ja seuraavaksi on aika lailla sitten kytkentää ja sitten testailuu. Jätetään se sitten toiselle päivälle. Kello on tällä hetkellä 11 aika lailla. Mulla on 5 herätys, mä lähden duuniin. Meillä on tullut tässä kuukauden sisään 60 autoa ja niiden kanssa on tekemistä ja sitten mulla on huomenna työpäivä 11-15. Saa nähdä minkälainen päivä sitten huomenna on, mutta nyt pitää mennä kyllä tuosta suihkun kautta nukkumaan. Siellä oli paketissa myös tämmönen tyylikäs snapbacki. Tää löytää tallista varmaan paikan ja Hokkaido Tools. Se sopii siihen. Tilasin noin kalusteet tähän autotalliin ja ensimmäinen setti tuli tuossa äsken, eli tuo. Ja huomenna illalla tuli sitten vielä isompi setti. Ja lähdetään sitten pikkuhiljaa hahmottelemaan, miten ne niinku asettautuu tänne itse talliin. Lähdetään purkaamaan tuo paketti tuosta ja katsotaan, minkälainen kaappi ja taso sieltä tällä hetkellä tuli. Ja huomenna tsekataan sitten loppuosuus. Ennen kuin lähdetään ottaa tätä pois, niin päivitin eilen tonne tommoset LED-valot. Eli tuo vähän vaaleampaa fiilistä tänne talliin. Ei ole semmoinen keltainen halogeenilamppu. Niin saa tänne vähän valosampaa, hyvää tunnelmaa. Katsotaan, jossain vaiheessa pitää varmaan päivittää sit kunnon loisteputket. Eipä siinä oikeastaan kummempaa. Otetaan noi pahvit ja muovit pois ympärillä. Väri mätsää tosi hyvin tähän lattiaan, musta harmaa, huomenna tuleva setti on ihan samaa sarjaa. Korkea kaappi löytänyt paikkansa, tohon viereen tulee kaksi samanlaista ja se mahtuu just hyvin tohon väliin. Huomenna tsekataan, että minkälainen kokonaisuus sitten on, kun ne kaapit on tulleet ja miltä ne näyttää, jos ne mallataan tuohon paikalleen. No niin, nyt on uusi päivä ja siinähän postimiehet toi kaksi laatikkoa lisää tänne ja siinä pitäisi olla sitten loput kalusteista. Ja paketti on koko ajankin semmoinen, että se näyttää, että siellä olisi vain kaksi tuommoista laatikkoa. Mutta mä veikkaan, että ne on jotenkin sinne aseteltu, että siellä on ne pienet tuommoiset kaapit kanssa laitettu ja sitten yhä toisenlaiset kanssa. Mutta eipä siinä oikeastaan lähdetään purkamaan noin pahvit tuosta ympäriltä ja katsotaan sitten kokonaisuus. No niin, nyt on hommat hieman edistynyt täällä tallin puolella. Kaapit on aika lailla löytänyt paikkaansa, paitsi noin taustalla näkyvät pienet kaapit, mitkä on tossa. Ne tulee tossa myöhemmin sitten jonnekin seinälle, ehkä ylös jonnekin, missä ne ei ole eessä, koska niille mä en tällä hetkellä mitään semmoista järkevää paikkaa löydä. Katsotaan, jos ehkä jopa kun sohva tulee tonne rojujen tilalle, noin kaikki tuosta pois. Sinne on ajatus, että sinne tulee semmoinen 195-190-senttinen sohva, joka mahtuu sitten täydellisesti siihen. Tsekataan sitä sitten, kun semmoinen löytyy. Katsotaan, miltä nämä kaapit nyt näyttää ja toi taso tuossa keskellä. Miten nämä on niinku hahmotettu nyt aika lailla tähän niinku autotalliin. Eli siihen tuli kolme tuommoista korkeampaa kaappia ja sitten täällä on jokaisessa
hyllyköt. Sinne saa sitten hyvin säilytettyä tavaraa ja jokaisessa kolmessa kaapissa on samanlaiset. Ja siinä on sitten runsaasti säilytystilaa. Nämä hakee sitten paikkaansa jossain vaiheessa, kun tämä rupeaa enemmän hahmottua tämä talli. Ja tähän tilalle olisi ajatus, että siihen tulisi sitten työpöytä, missä pystyy sitten työskennellä. Ja siihen tulisi sitten ruuvipenkkiä esimerkiksi kiinni. Siihen väliin olisi semmoinen ajatus. Nosturihan nyt asettui tähän paikalleen. Se pitää sitten kytkeä vielä. Sähköt käytiin vetämässä ullakon kautta sähkökaapille. Siihen pitää vielä kytkennät tehdä, eli sähkömies tulee hoitaa sen. Niin saadaan sitten voimavirtapistoke siihen ja siitä sitten saadaan yhdistetty suoraan pistokkeeseen ja täältä sitten letkut ja johdot kiinni ja päästään kokeilemaan, miten tämä käytännössä toimii. Mennään sitten ohjeiden mukaan, että miten kyseinen asennus, kytkentä ja testaus menee. Tsekataan sitä sitten lähempänä. Tänne puolelle sitten mä kävin hakemassa vielä yhden tommosen kaapin lisää. Sitten siihen tuli tasot päälle. Eli siinä on nyt kolme tommosta kaappia ja kaksi tuollaista. Ja täällä on sitten tämmösiä vetolaatikoita. Täällä on pehmusteet pohjassa ja niitä sitten 9 kappaletta. Sitten näissä kahdessa on tämmöset. Tonne saa sitten kaiken maailman tökötit tyyliin laitettua ja näin, niin katsotaan, että mitä menee sitten minnekin kaappiin. Niiden osalta on paljon säilytystilaa ja mulla oli ajatus, että tähän tulee se taso, niin saadaan sitä neliömäärää ja säilytystilaa siinä samalla sitten säästettyä. Eli toimii tommosena tasona sitten. Siihen tuli pari baarijakkaraa ja mun mielestä toimii tosi hyvin tuossa välissä tuo kyseinen taso. Ja tonne romujen tilalle olisi ajatus, että tulee se sohva. Semmoinen ajatus mulla olisi, että telkkarin jotenkin jos saisi jollain telineellä tuolta katosta sitten tuohon. Ja tähän kun tulee sohva, niin täältä pystyy katsomaan sitä telkkaria. Sitten olisi tyylikaiuttimia, hyms, mitä muuta. Katsotaan sitä sitten, kun ajan kanssa pääsee toteuttaa. On kyllä hyvät fiilikset, kun hommat etenee tältäkin osin. Vaikka kiirettä pitää tuossa muutenkin arkena. Nosturi kun saadaan testattua, niin chaser tulee sitten tänne sisälle. Se on nyt talviseisonnassa, eli sille ei nyt enää ajaa ole tälle vuoteen. Saadaan se sitten tänne sisälle ja hommaa kyllä on, että kaikki peitelistat tehdään ja verhoilla alareunat maalata mustaksi, mutta ajan kanssa niitä sitten duunataan tai keritään. Ja mun mielestä nuo kaapit mätsää tosi hyvin ton legendin kolikkomaton kanssa. Tosi hyvin menee värit yhteen ja tosiaan Etralta tuli hommattu tätä. Sitä löytyy sitten monessa eri värissä, mitä nyt liian haluiskaan. Mut se olisi aika lailla tää setti niinku pikkuhiljaa maalissa. Minä kiitän, kun katsoit tämänkin videon. Pysy ihmeessä messissä, laita kanavatilauksia ja tykkää, jos tykkäsit videosta. Me palataan taas ensi viikon lauantaina ja se on tältä erää sitten. Morjes!